Henkilöjunat on suunniteltu kuljettamaan matkustajat paikasta toiseen mahdollisimman nopeasti. Mutta yhden junan nimenomaisena tarkoituksena on matkan tuoma nautinto. Idän pikajuna on kuin champagnea ja kaviaaria pyörien päällä. Tässä maailman kuuluisimmassa junassa matkustaja tuntee siirtyvänsä aikakaudesta toiseen. Hän lähtee matkalle tavallaan kahdella junalla. Toinen edustaa nykyaikaa, toinen menneisyyttä. Täältä kaikki alkoi. Idän pikajunan tarina alkaa Eiffeltornin maisemista. Juna lähtee Pariisista kerran viikossa. Kello on 9.40, H-hetki. Gare de l'Estille saapuu pian 190 matkustajaa. 190 nälkäistä matkustajaa. Christian Bodigel on yksi Pariisin huippukokeista. Nykyään hän hemmottelee asiakkaitaan junassa. Täällä saa kohtelua, joka ennen oli sulttaanien ja prinssien etuoikeus. Nautiskelemaan tulleille onnenmyyrille tarjotaan parasta, eikä kukaan hellittele heitä paremmin kuin vaunupalvelija Geoffrey Monk. Geoffrey palvelee matkustajiaan menneiden aikojen tapaan. On kuin hänet olisi loihdittu esiin toiselta aikakaudelta. Näihin vaunuihin liittyy muistoja Balkanin vakoojista, salakavalasta vehkeilystä ja kuninkaallisista romansseista. Täällä on säilynyt eurooppalaisen ylhäisön henki. Kun idän pikajuna aloitti toimintansa vuonna 1883, junalla matkustamista pidettiin uhkarohkeana. Matkailu oli muotivirtaus, joka pyyhkäisi yli Euroopan. Koko maanosa kutsui seikkailuun. Idän pikajuna oli kuuluisa siitä, että se lähti ajallaan ja saapui ajallaan. Tällä matkalla aikavyöhykkeet vaihtuvat noin vuosisadan verran. Vanha idän pikajuna lähti Pariisista. Se kulki halki kuohuvan Euroopan ja sen määränpää, Konstantinopoli, oli portti itään. Juna mullisti koko matkustamisen ajatuksen yhden miehen ansiosta. Kekseliäisyyden lisäksi Georges Nagelmackers tarvitsi muutaman ylellisen vaunun sekä hieman apua kuninkaallisilta. Belgian kuningas Leopold II oli tarpeeksi kaukonäköinen tukeakseen yritystä, mutta hänellä oli siihen omat syynsä. Kerrotaan, että hän tapaili junassa rakastajatartaa. Vain 82 tunnissa hurjalla 64 kilometrin tuntinopeudella juna vei matkustajansa sivistyneen maailman laidalle. Euroopan tiukat rajat olivat nyt auenneet.
Suojatun ja vaikeasti ylitettävän maanosan keskelle avautui käytävä. Siinä piili idän pikajunan lumous. Junassa ei koskaan tiennyt, keneen saattoi törmätä. Paaveille ja ruhtinaille, rakastajille, tähdille ja vakojille tämä oli oiva tapa matkustaa. Tätä maailmaa hallitsivat petokset ja salajuonet. Valheet ja ihmishenget olivat kauppatavaraa. Murhatarinat ja idän pikajuna liittyvät tunnetusti toisiinsa. Nykyään juna on Venetsian Simplonin idän pikajuna ja sen määränpää on Italia. Vaunut ovat samat kuin junan kultaisella kukoistuskaudella. Jeffrey seuraa lukemattomien junapalvelijoiden jalanjälkiä. Täällä on palveltu hyvin erikoista asiakaskuntaa. This is 3544 carriage and was used as a brothel during the war in Limoges for the German officers between 1942 and 45. So then the Dutch Royal train, it was used shortly after. So from a brothel to a Royal train, it's quite a difference. Idän pikajunassa on tapahtunut todistettavasti vain yksi murha. Eräänä iltana vuonna 1950 kaunis unkarilainen agentti vietteli Eugene Karp-nimisen amerikkalaisvakojan. Seuraavana päivänä Karp löydettiin kuolleena. Hänen vaunupalvelijansa oli huumattu. Tämän ammattiin liittyvän vaaran on Jeffrey onneksi välttänyt. Tarinan mukaan heitä oli 4, kaikki vieraita toisilleen. Tai niin he väittivät. Paljon muuta ei tiedetäkään. Kaikki vannoivat loppuun saakka, etteivät olleet tehneet mitään edes silloin, kun yksi heistä katosi junasta. Neljä meni tunneliin. 3 tuli ulos. Idän pikajunassa et koskaan tiedä, missä nouset junasta. Junan veturiksi vaihdetaan jokaisella rajalla seuraavan maan veturi. Euroopan rautateillä on 3 erilaista sähköjärjestelmää. Tämä juontuu ajalta, jolloin kansallinen turvallisuus vaati tiukkoja ja kiinteitä rajoja. Vielä nykyäänkin mantereen ylitys vaatii erityistä diplomatiaa. Voi vain kuvitella, millaista se oli ennen. Tarina kertoo, että Bulgarian kuningas Boris sai aikaan todellisen tahtojen taistelun. Boris oli hyvin innostunut junista, eikä tyytynyt olemaan pelkkä matkustaja. Muutaman onnettomuuden jälkeen viranomaiset yrittivät kieltää häneltä junan kuljettamisen. Mutta Boris oli kuningas ja valta kuului työsuhde-etuihin. Kerran vuonna 1934 juna oli aikataulusta myöhässä. Lämmittäjä lisäsi tulipesään liikaa hiiliä kiihdyttääkseen junan vauhtia.
Tulenliekit tarttuivat mieheen. Kerrotaan, että Boris sammutti liekit rohkeasti ja ohjasi junan turvaan. Arkisemman version mukaan miesvarka hyppäsi junasta Boriksen viilettäessä huolettomasti eteenpäin. Totuus jäänee salaisuudeksi. Kova vauhti ja ylellisyys eivät sovi vaivatta yhteen. Se on otettava huomioon, kun valmistetaan 3 ateriaa päivässä. Christian Borigel vastaa näistä liikkuvista juhlaaterioista. Tervetuloa maailman pienimpään gourmet-keittiöön. Christian työskentelee 80 kilometrin tuntivauhdissa 21 tunnin vuoroissa ja valmistaa 540 ateriaa. Kaikki 4 tähden arvoisia. Täpötäytenäkin idän pikajuna säilyttää tasonsa. L'inspiration me vient, vous savez, nous avons la chance ici de travailler dans un train et donc il y a des fenêtres qui donnent sur l'extérieur. Donc lorsqu'on travaille, on a la chance de voir l'extérieur, donc ça m'inspire pour changer les menus. L'idée m'est venue un jour en regardant des jardins qui m'est venue et voilà. Aterioiden valmistaminen Euroopan herkkusuille ei ole koskaan ollut herkkähermoisen työtä. Vuosia sitten eräs itävaltalainen kreivitär vaati, että hänen puudeleilleen oli tarjottava viininleikettä. Seurapiirit löysivät täältä oman piilopaikkansa. Junan käytävillä kulkivat vuosisadan kirkkaimmat tähdet. Einsteinista Houdiniin, Carusosta kuningatar Victoriaan, Mahlerista Marleneen ja Mata Hariin. Windsorin herttua karkasi tähän junaan rouva Simpsonin kanssa. Täällä käytiin aseleponeuvottelu, jossa Hitler nöyryytti Ranskaa ja pakotti sen antautumaan. Mutta kaikki eivät tulleet junaan nähdäkseen tai tullakseen nähdyksi. Jotkut halusivat matkustaa tuntemattomina. Ensimmäisen maailmansodan aikana Michel-niminen liittoutuneiden agentti keräsi tietoja Turkin varuskunnista. Hän muutti tiedot nuoteiksi. Viranomaiset takavarikoivat paperit ja soitattivat nuotit kosketin soittajalla. Sävellys julistettiin nykymusiikin mestariteokseksi ja täysin epämusikaalinen Michel vapautettiin. Partioliikkeen perustaja Robert Baden-Powell aloitti uransa vakoojana. Hän kehitti idän pikajunassa matkustaessaan pettämättömän menetelmän tietojen salakuljettamiseksi. Hänen perhosluonnoksissaan oli Balkanin laivastotukikohtien karttoja, jotka osoittautuivat Englannille tuiki hyödyllisiksi. Idän pikajunassa aaveet eivät tarvitse matkalippuja. Hehän nousevatkin junaan vain öisin. Sometimes I've felt things, and just talking to other colleagues of mine, they've seen flashing lights and things moving, and I'm sure there must be ghosts on here, and especially for night time. Well, early hours of the morning between 1 and 2, and it's pretty quiet. You may see the last person come back from the bar, but when it's very quiet, you're out in the middle of the vestibules, checking the fires and making sure everything's okay. You can feel a bit of a shiver come over your back sometimes. 7. tammikuuta 1886. Donja Marian ja hänen mielenvikaisen aviomiehensä kuheruskuukausi loppui lyhyeen. Nainen pakeni yhdestä kohtalosta toiseen.
Doña Maria oli espanjalainen kreivitär, mies, armoton asekauppias. Kello 2.32 vaunuosastossa 7 kreivitär löysi turvan Vasil Zaharovin käsivarsilta. Niin alkoi skandaalin käryinen romanssi, joka kesti 40 vuotta ja tuotti 3 lasta. Pari vetäytyi vaunuosasto 7 kerran toisensa jälkeen. Zaharov eli vielä 10 vuotta rakkaan Mariansa jälkeen. Zaharovin kuoltua hänen palvelijansa nousi tuohon vaunuosastoon kreivittären valokuva mukanaan. Kello 2.32 rataosuudella, jolla pari oli kohdannut, palvelija täytti isäntänsä viimeisen toivomuksen. Idän pikajuna siirtyy menneisyydestä nykyaikaan saapuessaan Venetsiaan. Juuri oikea määränpää historiallisesti merkittävälle junalle. Aikojen kuluessa menneet usein unohdetaan. Onneksi historiaa myös vaalitaan. Idän pikajunassa menneisyys elää. Italian rannikolta alkaa matka, jota ei mitata kilometreissä, vaan vuosisadoissa. Kuuluisan Amalfin rannikon upeat huvilat ovat ylistys La Dolce Vitalle, ihanalle elämälle. Aina ei elämä ole ollut näin ihanaa. Kuoleman varjo pimensi kerran aurinkoiset rinteet. Arkeologi Antonio Varone ymmärtää vaaran paremmin kuin useimmat muut. Hänen päivittäinen matkansa kaivauspaikalle on siirtymistä aikaan, jolloin savu ja tuli valtasivat tämän maan. Dalla finestra la prima cosa che vedo è questa montagna che dà morte, distruzione, è vero. Noi siamo nati sotto il Vesuvio e anche se è una minaccia, un pericolo, gli vogliamo bene. Sama hirviö, joka tuhosi hänen tutkimansa paikan, uhkaa myös Varonea. – 1220 metriä Napolinlahden yläpuolella häämöttää tulivuori. Sen ympäristössä asuu yli 3 miljoonaa ihmistä. Lähes 2000 vuotta sitten alueen asukkaat joutuivat luonnonmullistuksen uhreiksi. Vesuvius oli herännyt unestaan. Purkaus syyti savu- ja tuhkapilven lähes 15 kilometrin korkeuteen. Kaasusta ja tuhkasta koostuva 6 metrin paksuinen kiehuva massa syöksyi alas vuoren rinnettä jopa 115 kilometrin tuntinopeudella.
20 000 ihmistä seurasi tapahtumia järkyttyneenä ja avuttomana. Pompejin kaupunki peittyi tuhkaan. Pompejista jäi jäljelle vain muutamia tarinoita. Kadonneen kaupungin salaisuudet olivat vuosisatojen ajan kätkössä. Satunnaiset löydöt alkoivat selittää arvoitusta. Lopulta tapahtumien karmeus paljastui. Raivoisa Vesuvius kätki laavan alle mittaamattoman arvokkaan lahjan maailmalle. Hohkakiveen ja tuhkaan kätkeytyy tavallisen roomalaisen kaupungin päivä. Rauniot ovat muisto hetkestä, jolloin kaupunki hautautui elävältä. Pompejista on nyt kaivettu esiin 4 neliökilometrin suuruinen alue. Maan alta on paljastunut kaupunkimaisema kuin Rooma pienoiskoossa. Täältä löytyi länsimaisen hallinnon, uskonnon ja taiteen perusta. Maailman vanhimmassa tunnetussa amfiteatterissa virtasi villieläinten ja gladiaattorien veri hiekalle, ja väkijoukot vaativat huudoillaan lisää uhreja. Tyhjät kadut ja kylmät kivet kertovat vain osan tarinasta. Kaupunki kätkee suuren arvoituksen. Ketkä asuivat täällä? Kuinka he elivät? Miten he kuolivat? Salaisuuksien selvittämiseksi on kaivauduttava yhä syvemmälle. Siellä salaperäinen menneisyys odottaa tuhkan peitossa löytäjäänsä. Arvoituksen ratkaisua täytyy osata etsiä. Benvenuti sul mio scavo. Accomodatevi. Kolmannes Pompejista on yhä piilossa. Uusia löytöjä tehdään kaiken aikaa. Varone johtaa entistämistyötä. Kaivausten kohteena on upea muinainen huvila. Yli 10 vuoden työn jälkeen se paljastuu hitaasti kivi kerrallaan. Buongiorno. Buongiorno. Ciao Francesca, ciao. Novità stamattina? Varonen ryhmä poistaa 30-senttisen maakerroksen, joka peittää huonetta. Nämä osat seinistä ovat aivan katon tuntumassa. Uusia vihjeitä löytyy joka päivä. Jokainen niistä antaa kaivauksille uuden tarkoituksen. Joillekin tämä työ merkitsee myös henkilökohtaisia muistoja. Vincenzo Matronelle Vesuviuksen voima on liiankin tuttu asia. Vede questa lapille, in questo momento mi ricorda qualcosa del passato, quando ero ragazzo che ho vissuto un'altra eruzione del Vesuvio a marzo del 1944 e mi ricordo i miei parenti che arrivavano a casa con una tavola di legno in testa e tutti spaventati dicevano zia vedi il Vesuvio e quindi scappavano via con addirittura qualche tavola di legno in testa. Vain puoli vuosisataa sitten Vesuvius heräsi jälleen kerran unestaan.
Matrone selvisi luonnonmullistuksesta, jonka sotakuvaajat ikuistivat filmille. Sotaa käyvä maailma sai muistutuksen luonnonvoimien raivosta. Ryöppyävä laavavirta tuhosi tieltään kaiken. Valtava purkaus ei kuitenkaan ollut Pompejiin haudanneen räjähdyksen voimainen. Muutamaa tuntia myöhemmin kaivauksista löytyy Viinin Jumalaa esittävä maalaus. Varonen ryhmälle löytö on todellinen aarre. Tässä huoneessa kaikuivat kerran Bakkuksen palvontaan liittyvät laulut ja ylistykset. Talon asukkaat olivat varakkaita ja pitivät elämän nautinnoista. Hyvin varustettu viinikellari, ruokasalit, keittiöt, jopa leipomo ja kukoistava puutarha kertovat mukavasta ja ylenpalttisesta elämästä. Varone antoi paikalle nimen sieltä löydetyn freskon mukaan Casti Amanti, siveiden rakastajien talo. Pompejissa La Dolce Vita oli suloisimmillaan. Vede queste conchiglie? Non sono certo opere d'arte, non sono pitture, non sono sculture, eppure hanno per noi un'importanza notevolissima, perché ci testimoniano di un'abitudine alimentare invalsa ancora oggi, quella di mangiare questi molluschi marini. E in effetti in un pomeriggio estivo, assolato, qualcuno deve aver passeggiato lungo il giardino mangiando questi animaletti e buttando poi i gusci per terra, un po' come facciamo anche noi oggi. Asiat ovat muuttuneet hyvin vähän Pompejin ajoista. Tietoa menneisyydestä saa tutkimalla tämän päivän ihmisiä, kampanjan elämäniloista kansaa. Salit olivat ennen täynnä elämää. 4 myllyä ja uuni muistuttavat muinaisesta ajasta, jolloin tulisijassa paloi yhtä kirkas tuli kuin nykyäänkin. Pompejin rauniot vaikuttavat hätkähdyttävän tutuilta. Alue oli ja on yhä koko kampanjan kaupallinen keskus. Entisajoista saa käsityksen Napolin katuja kulkiessa. Joka lauantai 300 vuoden ajan markkinat muuttivat Pompejin kaupungin elämää sykkiväksi keskukseksi. Tänne saapui 100 määrin kaukaisten maiden kauppamiehiä maistelemaan Pompejin herkkuja, nauttimaan kaupungin tuoksuista ja kuuntelemaan monikielistä puheensorinaa. Tulipalot olivat roomalaisille kauhistus. Välttääkseen oman uunin aiheuttamat vaarat, he söivät mieluummin ulkona. Siksi lähes joka korttelissa oli ruokakoju. Kahviloilla on pitkät perinteet. Sanotaan, että hyvän päivän päälle tilataan 2 kahvia. 1 itselle, toinen ihmiskunnalle. Ihmiskunta liittyy seuraan ennen pitkää.
Arkeologit tutkivat tämän aution kaupungin elämää, mutta heidän on pohdittava myös sen kuolemaa. Mitä ihmisille tapahtui järkyttävänä päivänä 24. elokuuta vuonna 79 jälkeen Kristuksen? Näistä gladiaattorien tiloista löytyi yli 50 muun vainajan mukana 2 onnetonta rikollista, jotka oli kahlittu jalkapuuhun. Vielä järkyttävämpi löytö oli jalokivin koristautuneen naisen luuranko. Miksi hän kiirehti tänne kohtaamaan kuolemansa? Päästäkseen suojaan, vaiko rakkaudesta gladiaattoriin? Kaiken kaikkiaan yli 2000 ihmistä menetti henkensä. Tuli kuuma tuhka poltti heidän ruumiinsa. Todelliset tuskat paljastuvat vasta, kun painaumat täytetään kipsivaloksella. Seitsemän vuotta sitten tehtiin ainutlaatuinen löytö. 3 sukupolven luut asennoissa, joissa perheenjäsenet olivat kuolinhetkellään. Kivettyneet ruumiit antavat kuvan perheen viimeisistä hetkistä. Isovanhemmat, vanhemmat ja lapset ovat jähmettyneet ikuiseen pakoon. Mies pitää kättään vaimonsa suun päällä, jotta tämä ei hengittäisi tuhkaa. Nainen on raskaana. Pikkulapsi on heidän takanaan. Napolinlahden rannalla sijaitseva Pompejin sisarkaupunki Herculaneum joutui myös Vesuviuksen vihan uhriksi. Mutta Herculaneumin kaivauksista ei löydetty yhtään ruumista. Kaupunki sijaitsi rannikolla, joten sen asukkaiden oletettiin paenneen merelle. Ojan kaivajien sattumalta tekemä löytö sai viranomaiset kaivamaan hieman syvemmältä. Ranta, joka kerran kaikui kalastajien ja leikkivien lasten huudoista, paljasti järkyttävät tapahtumat. Kaikki olivat päässeet rantaan, mutta eivät veneisiin ja vapauteen. Merenrannan luoliin sulloutuneet Herculaneumin asukkaat tukehtuivat yli 18 metrin paksuisen mutavallin alle. Kun takana oli tulivuori ja edessä raivoava meri, ei pakotietä ollut. Täällä olevat huvilat ovat säilyneet mutakerroksen alla vielä paremmin kuin Pompejissa, ja ne ovat tutkijoille arvokkaita. Carmine Montanino on 14-vuotiaasta asti tullut Herculaneumiin keskipäivän hiljaisina hetkinä pohtimaan menneisyyttä, jonka hän kuvittelee mielessään. When I am in this place, I relive the lives of these ancient Romans. The way they dressed, the way they moved, the way they ate, the way they worked. I relive the tragedy these people must have suffered when there was this incredible eruption which destroyed the city in a few hours. The city which had been so alive and active. The tragedy that befell these people was immense. Non è triste
It's not sad. The place is sad, but if one admires it, then it comes alive. Herculaneum will live on in eternity. Rome is dead forever, the Rome of that time. We have the Rome of today, but the Rome of 2,000 years ago is no more. Herculaneum, however, is intact. It will live on for thousands of years. Herkulaneumin asukkaita uhkaa vieläkin sama vaara, joka pyyhkäisi kaupungin melkein unohduksiin. Vesuvius on purkautunut tuon kohtalokkaan päivän jälkeen 80 kertaa. Vaarasta huolimatta asukkaat eivät halua jättää kotiseutuaan. Lähistön maaperä kirjaimellisesti pulppuaa odotusta. Italialaiset ovat vuosisatoja pitäneet tätä aluetta porttina manalaan. Täältä Vergilius ja Dante löysivät innoituksen teostensa helvetin kuvauksiin. Tulivuori on edelleen uhka. Kukaan ei tiedä milloin, mutta jonain päivänä Vesuvius herää jälleen. Silti monet ovat löytäneet täältä palan taivasta. Elämän syke on palannut näille raunioille. Nykyään täällä tanssitaan usein häitä. Pompejissahan syntyi sanonta syö, juo ja iloitse, sillä huomenna saatat kuolla. Etelä-Egyptissä rukoillaan siunausta Pyhältä joelta. Faraoiden aikainen rituaali perustuu uskoon, jonka mukaan Niilissä asuu voimia. Tänään niitä kutsutaan rauhoittamaan koliikkivauvaa. Näistä vesistä tulee lapsen suojelija, hänen äidinmaitonsa, hänen kumppaninsa. Mutta naiset eivät ole muinaisten faraoiden tyttäriä. He ovat toisen kansan jälkeläisiä, joiden menneisyys on hämärän peitossa. Nubialaiset ovat kansa, jonka aika on unohtanut. Egypti on säilyttänyt mahtavan maineensa aikojen saatossa, toisin kuin Nubia. Vain sen henki elää yhä ikuisesti virtaavassa Niilissä. Tuhansia vuosia sitten tämä kapea joenpätkä yhdisti egyptiläisiä ja nubialaisia. He olivat kaksi voimakasta ja ylpeätä kansaa. Näiden alueiden välissä sijaitsee Sehelin saari. Ystävykset kohtaavat Sehelin rannalla. Mofit Mansour on tunnettu egyptologi. Hänen paras ystävänsä on nubialainen Abdullah Berbis. He lähtevät ystävyyden matkalle löytääkseen uudelleen muinaisen Nubian. Sehel on viimeisiä jäänteitä Egyptin vanhasta Nubiasta. Täällä hallitsee yhä paha silmä. Ihmiset uskovat taikoihin, loitsuihin ja noituuteen. Tämä on Abdullan koti. Matkaa jatketaan vasta, kun ystävykset ovat nauttineet lasilliset makeaa teetä,
joka on tehty Kiinan ruusun terälehdistä. It's a great happiness to see each other. It's a great happiness to be with each other. What's his is mine and what's mine is his. I go to his home, I feel at home. It is this way. If you have great friendship, you share everything, except wives. Abdullah on koko ikänsä hankkinut elantonsa veneellään. Hänen matkaansa liittyy myös liikeasioita. Vanhapuinen viistopurjevene eli felukka on hajoamaisillaan. Hänen tilaamansa uusi vene odottaa matkan määränpäässä. Mofidin päämääränä on menneisyys. Hän etsii merkkejä siteestä, joka yhdisti Nubian ja Egyptin, sekä ristiriidoista, jotka erottivat ne toisistaan. Viiden päivän aikana ystävykset matkaavat tuhansien vuosien taakse. Sehelistä he purjehtivat pohjoiseen, pois muinaisesta Nubiasta, Egyptin sydämeen Thebaan, Luxorin nykyaikaiseen kaupunkiin. Reitin varrella näkyy kaiken aikaa jälkiä muinaisten ihmisten elämästä. Ikuisen elämän toivossa faraot kaiversivat sielunsa kiveen. Mutta heidän kulttuurinsa rakennuskivet tuotiin toisesta maasta. Nubia tuotti kivet, joilla Egyptin valtakunta luotiin. Nubialainen graniitti koristaa lähes jokaista temppeliä ja obeliskia. Aluksi Egypti piti Nubiaa tasavertaisena kilpailijanaan ja maat kävivät kauppaa keskenään. Ajan myötä vallanhimo sai otteen faraoista. He hyökkäsivät, alistivat nubialaiset, varastivat näiden maan ja orjuuttivat kansan. Egypti hallitsi Nubiaa vuosisatojen ajan. Nubia olisi saattanut unohtua historian hämärään, mutta se heräsi uuteen kukoistukseen ja nousi merkittäväksi kulttuuriksi. Tuli aika, jolloin Nubian faraot hallitsivat koko Egyptiä. Joen alajuoksulla on muisto Nubian kukoistuksen päivistä. If you take such a trip, especially with someone like Abdullah, it's not only Egypt that you see, it is the contact with the Nubians through Abdullah. It introduces to you another culture, which is the Nubian culture that is quite different. Kahden kansan välinen taisto tuntui selvimmin tässä paikassa. Elefantin saari oli portti Nubian louhoksille. Tänne faraot rakensivat kaupankäynnin etuvartion ja miehittivät sen vallanpitäjillä ja joukoilla, jotka pitivät Nubian kurissa. Egyptin vauraus perustui hedelmälliseen maahan.
Niin kauan kuin Niilin vuotuiset tulvat olivat suotuisat, maa eli yltäkylläisyydessä. Kun tulvia ei tullutkaan, seurauksena oli kuivuus ja kansan kärsimys. Mutta faraot eivät jättäneet asiaa kohtalon varaan. He keksivät nerokkaan ja tarkan apuvälineen. Niilimittari oli suunniteltu tarkkailemaan Niilin syvyyttä. Viranomaiset mittasivat sen avulla tulvien korkeuden. Mitä korkeammalla merkki oli, sitä enemmän oli vaurautta tiedossa tulevana satokautena. Elefantin oli vilkkaan kauppareitin hermokeskus. Sen kautta nubialaiset kuljettivat Afrikan rikkauksia pohjoiseen. Laivat kuljettivat graniitin lisäksi eksoottisia eläimiä ja suitsukkeita, ebenpuuta ja viljaa, leopardin nahkoja, strutsin sulkia ja kultaa. Elefantinen valtiaat hallitsivat koko Niilin aluetta. Tämä on heidän viimeinen leposiansa. Gubet el Hawa, tuulen kupoli. Hallitsijat haudattiin korkealle läntisen rantapenkereen päälle ikuiseksi kiitokseksi heidän elinikäisestä palveluksestaan valtakunnalle. Lukuisien hautakammioiden seinillä on todisteita sekä rikkauksista että sodankäynnistä. 2000 vuotta ennen Kristusta Egyptin hallitsijoilla oli valtakunta, joka ulottui pitkälle etelään Nubian maaperälle. Hieroglyfit ylistävät egyptiläisten sotaretkiä samaisia nubialaisia vastaan, jotka täyttivät Egyptin rahakirstut. Faraot ja heidän lähettiläänsä onnistuivat kuolemattomuuden tavoittelussaan, sillä heidän urotekonsa on ikuistettu näihin seiniin. Ylistyskuvat eivät kerro niistä uhrauksista, joita nämä saavutukset kansalta vaativat. Pohjoiseen mentäessä tuulet yltyvät. Uskomusten mukaan ne ovat Isis, joka valittaa aviomiehensä Osiriksen kuolemaa. Abdullan purje alkaa olla hankala käsitellä. Eikä se ole ainoa vika tässä veneessä. Hänen puinen felukkansa on jo vanha ja huonokuntoinen. There is more to sailing a felucca than pointing it in the right direction. Abdullah has learned about humility from the river. No one can say I am great, not on the Nile. Abdullah only knows his orientation on the water. North and south, he has the river. East and west, he has the sun. Taking him away from this, he's lost. Auringon sanottiin olevan vene, jolla Ra-Jumala purjehtii. Joka ilta, kun aurinko laskee länteen, Ra aloittaa yöllisen matkansa Manalan halki. Mofidille ja Abdullalle yhdessä vietetty aika on määränpäätä tärkeämpi. Abdullah is a classical Nubian.
I mean, his manners, his attitude is very much Nubian. It's a noble characters, I'll say, Nubians. And they express themselves by singing. And his singing, saying that this is the land of gold. Nubialaisten kirjoittamattomalla kielellä esitetty laulu herättää henkiin 2000 vuoden takaiset loistonajat. Abdullah on kulttuurinsa viimeisiä todellisia edustajia. Nubialaisten kotimaa jäi veden alle sukupolvea aikaisemmin, kun Assuanin pato rakennettiin. 60 000 ihmisen muuttaessa pois kokonaisen kansan perinteet katosivat. Raajumala palaa auringon nousun myötä. Manala on ylitetty ja jälleen kerran aurinko purjehtii taivaan halki. Kuivatelakalle, jossa Abdullan uusi felukka odottaa, on vielä 2 päivän matka. Kestääkö hänen vanha veneensä sinne asti? Hänen on mentävä maihin hankkimaan uusia köysiä. Ajoitus ei voisi olla parempi. Daravin kylä herää eloon tiistaisin, jolloin kaupungissa on markkinat. Ihmisiä saapuu kilometrien päästä myymään ja ostamaan karjaa, maataloustuotteita ja tarvikkeita. Nämä markkinat olivat tuhansia vuosia sitten hyvin samanlaiset kuin nykyään. Daravin kylä muistuttaa kaukaisesta menneisyydestä. Basaarin laidalla on ajattoman arvokasta tavaraa. Kameleitaan kauppaavat Basareen paimentolaiset ovat kulkeneet Darbal Arbaenin eli 40 päivän tien 500 kilometriä halki aavikon. Heidän jalkojensa alla oleva hiekka oli aikoinaan Nubian maaperää. Tällä paikalla alettiin käydä kauppaa faraoiden kanssa ja tehdä valloituksia. Basareenit ovat itse asiassa Nubian heimojen jälkeläisiä. Näitä aavikon miehiä ja Abdullah yhdistävät yhteiset esi-isät ja hengenheimolaisuus. Tänään tuulet suosivat Abdullah. Kilometrien matka alavirtaan palkitaan. Hänen uusi felukkansa odottaa veneveistämöllä. Vene on rakennettu teräksestä. Se on hieman entistä suurempi ja nopeampikin, mutta malli on se sama, joka on kestänyt ajan rasitukset.
Abdullah on vaativa asiakas. Kauppatavara ei ole aivan parasta laatua. Felukkaveneitä on rakennettu 2000 vuoden ajan. Abdullah voi odottaa vielä yhden päivän. Se riittää viimeiseen matkaan kohti Nubian menneisyyttä. Luxorin lähistöllä sijaitsevalla temppelillä on Abdullan kansalle erityinen merkitys. Se muistuttaa historiallisesta päivästä, jolloin Nubia nousi kukistamaan mahtavaa valtakuntaa. Mufid on tuonut ystävänsä Medinet Habuun temppeliin, jota ei ole omistettu Egyptin, vaan Nubian faraoille. "500 vuotta ennen Kristusta Nubian armeija tiivisti rivinsä ja vaati pohjoisia alueita itselleen. Se oli loiston aikaa, jolloin Egyptin rajat ulottuivat etäämmälle kuin koskaan. Viiden sukupolven ajan Nubian kuninkaat hallitsivat Egyptiä. Tyttäret asetettiin sijaishallitsijoiksi. Valon jumalan Horuksen lisäksi myös Nubian papittaret ovat jumaliksi korotettujen joukossa. Mufid on tuonut ystävänsä historialliseen paikkaan. دلوقتي يعني مثلا الواحد بيستغرب الكتابات دي مثلا ايه ده الاس وبيقول مثلا اس Temppelin sisinpyhättö on ikkuna Abdullan menneisyyteen. Kauan sen jälkeen, kun hänen esi-isänsä luopuivat täällä vallasta, he veivät faraon arvonimen mukanaan kotimaahansa. He hallitsivat Nubiaa 1000 vuotta, kauemmin kuin yksikään Egyptin hallitsijasuku. Homeros sanoi tästä mahtavasta kulttuurista: he ovat kansoista kaukaisin, ihmisistä oikeudenmukaisimpia, jumalten suosikkeja. Olympoksen uljaat asukkaat tulevat heidän luokseen ja osallistuvat heidän juhliinsa. Heidän uhrauksensa ovat mieleisimpiä, mitä kuolevaiset voivat tarjota. Uusi vene on yhdysside menneisyyteen. Niili on siunannut tämän matkan. Egyptiläiset ja nubialaiset yhdistänyt joki on koko valtakunnan suuruuden perusta.